watching NHL without a map. Tervetuloa tähänkin tilaisuuteen. Leino Ville pelaa ensimmäisen pelin tälle kautta. Vihdoin pelikunnossa. Aivan kammotikissä. Mennään yli vaan. Perinteisiin on jo kuulunut, olette varmaan huomannut siellä se, ketkä on tarkemmin seurannut tätä meidän sarjaa. Niin täällähän pitää käydä aina pelipäivänä ennen peliä tuossa Capostoudista hakee vähän vauhtia. Pinksit, parit juomat. Ei ihan sekaisissa. Going in. Stay away. Hello. Hyvä nää, Juho. Joonas. Mitä ajat täällä? Tälleen ajattelin, tälleen kävelin. Täällä ollaan Cobblestoneissa. Pikkuhiljaa peli. Peli alkaa lähenee ja lähetys tiivistyy luonnollisesti. Jos meillä on paljon Amerikan ystävääkin pöydässä, niin kysäisepä Juppi niiltä. Jeffrey, hey, how are you, Finland? What do you think? How's the game gonna end? Number 23, 2 goals, 1 assist. That's all. Maybe a fight. Never. So, how about tomorrow? You guys ready for tomorrow? Yeah. So tell us about St. Patrick's Day. We don't even know what it is. St. Patrick's Day is just a heritage celebration for the Irish, but everybody's Irish on St. Patrick's Day. even Finnish people are Irish. Nice. So what are we doing tomorrow? We're gonna drink breakfast, drink lunch, and drink dinner. Onko sulla mitään sanottavaa tähän oranssiin tukkaan, mikä näkyy sun takana? Tää on ihan perusjenkkilää, hirvililääni, ei tää tiedä ikinä mitä tää näkee. Voitokas sitä jääkriviakiekkoa? Mitä se kysyy? Se kysyy jotain englanniksi, eikä mä edes ymmärtänyt, mutta onneksi toi Joonas ymmärsi, niin voitettiin tämmönen paita. Tai siis minä voitin, vaikka Joonas tiesi. No niin, täällähän sitä taas mennään. Käytiin vetää vinksit pari kokista tossa ennen peliä ja taas mennään. Kaljaa ei voitu juokko, ei ollut Karjalaa tosiaan, mutta tässä noita menee. Perässä tulee Jeffrey, Joonas Nättinen ja Jeffreyin kaveri, en muista. Ja kuten tapanamme on tässä pari kertaa jo ollut, niin ottelun tulosveikkaus lähtee tästä näin. Ja itse tietenkin otan kunnian vastuuta ensimmäisenä. Sanon, että Buffalo jatkaa voittokulkuaan voittaen ottavan tänään 4-3. Juippi sanoi, että Buffalo voittaa rankeilla 3-2. Tää vierailevana tähtenä Joonas Nättinen, annapa tulla. Tämähän on erittäin helppo. Lepa comebackin 3 maalia ja 3 munaa Buffalo. Oho, aika! On nyt on kovaa luottoa. Sain juuri varmistuksen siihen, että peli on tällä hetkellä 3-3. Aika perinteisesti. Kyllä kävi nimenomaan justiinsa se, että kun haluat tsempata joukkuetta, niin kaikki keinot sallitaan. Mene kusalle ja voita. True Stafford. Toinen maalitana. Juuri haukunut Green ihan paskun sinne. Hei. Mutta sekin oli taktiikkoa tsempata. Just kun sä sain kiekon tossa sanoa Jorgen, että Stafford on ollut tänään yllättävän hyvä. Boom, maali. Ei, niin sekin oli taktiikkoa. Se ei enää mitään logiikkaa. Hei, joo. Siinä maali. Ja vetää toisen putkeen. Olemme ajautuneet tappioon 4-3 jatkoajalla.
No, Lepoa ensimmäinen peli hienosti, yksi syöttö joka tapauksessa. Hyvä peli Lepolta. Vähän masentaa, mutta meillä on nyt tässä NHL Without the Map virallisessa haastattelutuolissa Joonas Jore Jortsu Nätti Jussi Nättinen. Miten Jussi Nätti Jussi Nättinen, eli Joonas, miten kuuluukin? Tämä meni ihan vitun. Elikkä meillä on nyt täällä NHL Without the Map virallisessa haastattelutuolissa Hamilton Bulldogsin ja toivottavasti jatkossa myös Montreal Canadiensin Joonas Nättinen. Minkä näköinen pössis näin St. Patrick's Dayin alla? Hienosti lausuttu itseltäni, kiitos. Erittäin hyvä. Mä oon nyt kolmatta kuukautta tuolla Hamiltonissa katsellut seiniä loukkaantuneena. Että hieno päästä näinkin tasokkaaseen suomalaisseuraan tänne Buffaloon. No ne, miten siis, onko totta, että Hamiltonissa ei niinku mitään tekemistä näin niinku loukkaantuneena muuta kuin rehabia? En tässä halua mitään lokaa heittää mistään, että erittäin hieno kaupunki Hamiltoni. Jos nyt ihan totta puhutaan, niin ei siellä hirveästi sitä tekemistä ollut. No miten onko siellä mitään kaunit tyttöjä näkynyt? No, kyllä mä silti nostaisin se suomalaiset kaunat tälle jalustalle, että kyllä niitä oppii arvostaa, kun on erossa niistä. Kyllä. Miten anna tulla. Nyt kun ollaan tässä seurattu meidän yhteisen hyvän Harri Pesosen ensimmäistä NHL-peliä. Harri Pesonen pelaa Jirtu. Harri oli äsken, niin miltä se on Harrin peli näyttänyt, kun ollaan pari erää tässä kolme erää seurattu? Kyllä mä oon tykännyt miehen työmäärästä, että varmasti mä oon kuvitella, että herraa jännittää jonkun verran toi tilanne, mutta kyllä se on siellä hommia painanut, että varmasti on tyytyväinen ekaan peliin, että saa sen ensimmäisen jännityksen pois ja toivottavasti mies saa lisäpaikkoja näyttää, mihin hänestä on. Kyllä. Kuinka paljon sua jännittää toi huominen St. Patrick's Day? Itse asiassa sen verran tunnen tuon suomalaisen verenpirtaavan suonissa, että voi kyllä jännitä tuommoinen juhla paskan verran. In an old time string band, my baby plays the guitar. I pick a banjo now. Well, these north country winters keep on getting me down. Lost my money playing poker, so I had to up and out. But I ain't turning back, living my old life that way. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, nice. Hyvä meini, hyvä meini. NYC, it's just a digger man, Pimp C and B-U-M-B.